Tervehdys. Se on pastori Johan Savala ja Shell Myllypuron autopesula. Päätin tuossa, kun rupesi olemaan pakkas sen verran, että päätin tulla pesemään autoni, että jos sillä eilen tuossa Sipoon asti, niin se ei ole enää, tai ei tule niin paljon kuraa tuolta muista autoista, kun jos on vähän pakkasta, niin kun täällä nimittäin Shellissä on aina 9 jälkeen on tämmönen happy hour pesu, että pesut on puoleen hintaan, niin sen takia aina 9 jälkeen kannattaa tulla tänne jonottaa. Tosin nyt jonotin tunnin, tuossa oli 5 autoa ennen mua, niin meinas tulla kylmä tässä autossa istuskellessa. Ja kävin myös ensimmäistä kertaa elämässäni Stockmannin herkussa. Ja en ole koskaan aikaisemmin käynyt Stockmannin herkussa ja siellä sitten en oikeastaan löytänyt mitään ostettavaa. En tiedä kuuluuko mitään, mutta pesukoneet toimii ainakin hyvin. Auto heiluu ihan hirveästi. Niin ensimmäistä kertaa kävin Stockmannin herkussa ja en sitten keksinyt sieltä mitään ostettavaa, mutta en myöskään kerran lähteä sieltä sitten ulos niin kuin ilman mitään. Ja ostin sitten tämmöstä lakritsia. Ja tää pönttö maksoi 10 euroa. Joten this better be good. Ja päätän sen tässä nyt autopesun aikana testailla. Katsotaan miten minä saan sen auki nyt. Ehkä mun täytyy laskea tää kamera siksi aikaa tohon polven päälle. Ah. Ja muovit löytyy tietysti. Ja. Harjat pesee sillä aikaa tässä näin. Onneksi on ikkunat kiinni, voisi tulla muuten pikkasen härkä olla. Tää muuten oli aika hyvä. En mä nyt tiedä, ostaisinko tätä nyt uudestaan, mutta kyllä tää nyt ihan hyvä lakritsia oli, että kyllä täällä tän illan pärjää. Mua pikkasen pelottaa sitten, kun tämän pesun nimi on niin kuin Perfect Tornado. Että jos tää nyt on liian kirjaimellisesti Perfect Tornado, sit kun toi alkaa imemään toi imuri tuota vettä, että löydäks mä itteni sitten niin kuin täältä Myllypurosta niin seuraavaksi tuot Kivistöstä. Että sen verran hyvin on heilunut tähän asti tää pesu, mutta tämmösillä meiningillä tänä iltana. Huomenna taas töihin ja se on kohta muuten joulu. Hei, hyvää joulua. Morjes. Juman kautta muuten auto kiiltää pesun jälkeen. Mä voisin peilata itseni tästä konepellistä ja niin voisi tehdä. Moi.